Hei äidit ja isät, tiedättekö sen tunteen, kun tuntuu, että sä et ole koskaan läsnä ja sä et tee tarpeeksi lastes kanssa ja lapset mahdollisesti jopa vinkuu sitä, että äiti, kun sä et ikinä pelaa tai leikin meidän kanssa. Tänään mä annan sulle pienen vinkin, miten tähän voi puuttua helposti ja huomaamatta. Tervetuloa mukaan! Vaikka sä tiedät, että sä vietät paljon aikaa lasten kanssa, mut oot sä oikeasti siinä hetkessä läsnä? Ihan oikeasti. Ja mä en tarkoita, että sun pitäisi touhua lasten kanssa 24/7. Totta kai tulee hetkiä, kun sulla on reilusti aikaa ja sitten voitte pelaa yhdessä, lähteä metsäretkille, leikkiä lasten kanssa. Mut silti voi olla, että lapset jopa valittaa sulle, että äiti, kun sä et koskaan leiki. Niistä tuntuu siltä ja silloin sä saat sen huonon oman tunnon, että joo, oikeasti en mä ehdi leikkiä. Mä en ehdi antaa aikaa niin riittävästi lapsille. Mut mitä jos sä sisältäisit sun normaalin arkeen sitä läsnäoloa? Ja siihen mulla on vinkki. Mä äitinä ymmärrän, että meillä on kaikkea muutakin. Pitää siivoa, pitää tiskaa, pitää käydä kaupassa, pitää maksaa laskuja, pestä pyykkiä, tehdä ruokaa ja sitten vielä olla lasten kanssa. Ja vaikka sä kuinka paljon oot lasten kanssa, niin silti ne janoaa lisää sitä sun aikaa. Mutta silloin kun sä oot lasten kanssa, niin oot sä samaan aikaan kännykkäkädessä somessa. Tai samaan aikaan kun sun lapsi yrittää keskustella sunkaan, niin sä peset pyykkii, tiskaat, täytät tiskikonetta, maksat laskuja. Elikkä et anna sitä kokonaista itseäsi sille lapselle. Tällöin lapsesta voi tuntua, että äiti ei koskaan tee tai isi ei koskaan tee mun kanssa mitään. Nyt loppuvuoden aikana kokeile tätä seuraavaa juttua. Tää on sulle haaste. Sä voit olla läsnä ihan koko ajan sun lapselle, kun sä sisällytät sen läsnäolon arkisiin juttuihin. Eli lähdepä kirjaamaan ylös. Mitä te teette aamulla, iltapäivällä, alkuillasta ja illalla? Ja laita siihen itses likoon, että sä oot oikeasti läsnä. Aamulla kun meet herättään lapset, oo läsnä siinä. Näytä sille lapselle ja kerro, jopa voit sanottaa, että hei äiti on tässä, tehdään näitä juttuja yhdessä. Älä kato puhelinta. Älä tee mitään muuta, kun olet vaan sen lapsen kanssa. Auta sitä lasta heräämään ja valmistautumaan siihen tulevan päivään. Kun lapsi pukee, vaikka se pukisi itse, niin silti sä voit olla siinä läsnä, keskustella sen lapsen kanssa samaan aikaan. Tai sitten jos lapsi on pienempi, niin totta kai silloin sun on oltava läsnä, koska sä autat siinä pukemisessa. Mutta silloinkin älä härvää mitään muuta. Älä pidä vasemmalla kädellä kännykkää. Anna se läsnäolo ihan sillä lapsella. Aamupalaa kun tehdään, niin mitä jos teettekin se yhdessä? Mä ymmärrän, arkena voi olla kiire, mutta kokeile viikonloppuna. Tehkää yhdessä aamupalaa. Jutelkaa, mitä viikolla on esimerkiksi tehty. Tai mitä ne haluaisivat lapset tehdä viikonloppuna. Ja sitten, kun te menette, jos sä kävelet lapsen kanssa kouluun tai haet sen koulusta, viet sen päiväkotiin, haet sen päiväkodista, kävellen tai autolla tai no pyörällä tai ehkä ei ihan onnistu, mutta anna sille lapselle aikaa siinäkin hetkessä. Kysele, minkälainen päivä
on ollut, millainen päivä on ehkä tulossa, mitä se lapsi toivoo siltä koulu- tai päiväkotipäivältä, miten päiväkotipäivä on mennyt. Keskustelkaa ja ole jälleen kerran läsnä. Ja omalla ehkä kehon kielelläkin sä pystyt antamaan sitä läsnäoloa lapselle, jotta se lapsi tuntee sen, että äiti tai isä on tässä oikeasti tässä tilanteessa munkaan ja se oikeasti kuuntelee mua nyt. Siinä ei ole mitään muuta. Päivällinen. Sun ei tarvi tehdä päivällistä ja samaan aikaan työntää lasta pois, jos sillä on asiaa. Jos on sellainen ruoka, mitä lapsi voi itse jo tehdä sun kanssa, niin ota ihmeessä lapsi mukaan siihen ruoanlaittoon. Läksyjen teko, vaikka olisi kuinka iso lapsi, totta kai kuunnelle lasta, mutta auta lasta, ole kiinnostunut siitä, mitä se lapsi tekee. Sä voisit jopa oppia niistä jutuista vähän jotain. Ja tosiaan, vaikka se lapsi olisi vähän isompi, niin näytä sitä, että sua kiinnostaa olla siinä ja olla läsnä siinä läksyjen tekotilanteessakin. Iltapesut. Lähtikää yhdessä pesee hampaita. Tai kun olette saunomassa, niin jutelkaa siellä päivän kuulumiset. Älä vaan ole siellä saunan lauteella silleen, silmät kiinni ja toivot samalla, että se lapsi olisi vaan hiljaa, jotta sä voit rauhoittua siihen saunahetkeen. Sä voit myös pyytää sitä, että hei, pidetään semmoinen hiljaisuuskilpailu, jolloin tästä tulee myös leikki. Ja silloinkin se lapsi huomaa, että hei, äiti on tossa, mun kanssa, tehdään tätä juttua yhdessä. Ja sä oot läsnä. Oli se paikka tai aika siinä arkisessa ruuhkavuosissa, mikä vaan, niin välillä mä uskon, että sulla on aikaa mennä sen lapsen tasolle polvilleen ja kehu sitä, kertoa sille, että sä oot siinä ja sä haluut oikeasti kuunnella. Halaa lasta. Sä voit pistää vaan käden olkapäälle, kun te kävelette kadulla, jos se ei ole noloa. Tietyssä ikävaiheessa lapsille se on noloa, että jos äiti laittaa käden olkapäälle, niin, mutta sä tiedät itse lapses. Mutta huomioi se lapsi. Kehu, kerro, että sä rakastat. Ja kerro vähän omastakin päivästä, että minkälainen päivä sulla on ollut. Niitä oikeasti kiinnostaa, että mitä te teette silloin, kun ne on koulussa tai päiväkodissa. Eli mä haastan nyt joka ikisen vanhemman siellä kuvaruudun toisella puolella lähteen mukaan tähän. Loppuvuosi. Meillä on tässä vajaa pari kuukautta aikaa. Toistan näitä juttuja päivittäin ja sä tulet huomaamaan eron. Ja mä voin jopa lupaa, että kun sä oot oikeasti läsnä arkisissa jutuissa, niin plus niissä, totta kai sun pitää antaa vähän aikaa myös niille leikkihetkille ja pelihetkille ja metsäretkille. Mutta mitään ei ole pakko tehdä. Tehkää semmoisia juttuja, mistä teidän perhe tykkää. Ei sun tarvi mennä barbileikkiin lattialla. Se ei ole esimerkiksi mun juttu ollenkaan. Mä en ole sellainen, joka istuu lattialla ja leikkii barbeilla. Mä oon äiti, joka tykkää kasaa legoja lasten kanssa, junarataa, lähteä metsäretkille puistoon. Mikä on se sun ja sun perheen juttu, niin tehkää sitä. Ja kun sä teet näitä leikkihetkiä, kun sä otat arkeen mukaan niitä läsnäolohetkiä, niin sä tulet huomaan eron myös lapsessa. Mä voin jopa väittää, että sieltä tulee vähemmän sitä, että äiti, kun sä et ikinä leikin munkaan, äiti, kun sä et ikinä pelaa meidän kanssa. Mutta sä et voi ikinä tietää tätä, jos et sä lähde kokeilemaan. Pari kuukautta, kun tätä teet päivittäin, sitoudut siihen. Ja jos sulla on kavereet, kenellä on lapsia, niin kerro tästä jutusta sille, sun kaverille. Tehkää siitä teidän yhtenä juttu. Tukekaa toisianne, kun tulee sellainen päivä, että ei vaan kun ei jaksa. Että ruuhkavuosi, hirveä kiire, kalenteri on täynnä kaikkea. Niin pysähdy ja kerro tästä sun kaverille. Ja kysele, miten niillä menee. Kerro, miten teillä menee. Ja kerro vaikka
siitä oikeasti huonosta päivästä, että kun ei vaan oikeasti ehi olla läsnä, niin mitä sä voisit tehdä? Se kaveri voi antaa vinkki. Jos sulle ei ole ketään kaveria, niin muista, mä oon aina täällä. Mulle voi laittaa sähköpostia, kommentteja tai videon kuvaukseen, tai Facebookista tai Instagramissa laittaa mulle yksityisviestiä, niin mä autan sua. Mä haluan auttaa sua, jos on semmoinen olo, että nyt turhautuu, nyt en ole läsnä, nyt ei riitä aikaa. Niin kerro mulle, mä haluan olla sun tukena. Mut lähde mukaan, sitoudu, älä anna periksi, mut älä myöskään piiskaa ittees. Tulee päiviä, jolloin ei ihan oikeesti oo aikaa, mut sitten tulee se toinen päivä. Yön jälkeen tulee kuitenkin aamu ja se on uusi raikas päivä, jolloin voit aloittaa kaiken taas alusta. Tai sanotaan, että ei aloiteta alusta, vaan jatketaan siihen, mihin me jäätiin. Mut jos sua yhtään kiinnostaa, niin lähde kokeilemaan. Ja jos sulla on jotain tuttuja, niin jaa tää video. Lähdetään tekemään tästä yhteistyttua. Tää ei ole hankalaa. Sä et huomaakaan, kun sä oot 24/7 läsnä sun lapselle. Ja teidän arjesta voi tulla hieman lempeämpää ja ihanampaa. Muistakaa kehua toisianne, lapsianne, miestä, vaimoa. Olla läsnä perheen. Minkälaisia ajatuksia tämä aihe, tämä vinkki sussa herätti? Laita mulle kommenttia tuonne kommenttiboksiin ja jatketaan siellä keskustelua tästä aiheesta. Ja jos sua kiinnostaa tällaiset aiheet ja sä et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin sen saa helposti tuolta klikkaamalla. Klikkaa. Ja jos tykkäsit tästä videosta, niin heitä ihmeessä peukku pystyyn, mä arvostan sitä suuresti. Ja jos sulla on jotain vanhemmuuteen, erityisvanhemmuuteen liittyviä videoideoita, niin laita niitä myös tuleen. Mä otan mielelläni niitä vastaan, koska mä haluan tehdä näitä videoita teitä varten, auttaa teitä, vanhempia ja lapsiakin. Onks teidän perheessä ehkä joku juttu, mihin ei ole vaan löytynyt vielä sitä oikeat avainta, millä sen lukon saisi auki? Laita mulle viestiä ja katsotaan, jos mä keksin siihen jonkun vinkin, jos mä löydän sen avaimen, jotta se lukko saadaan auki. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Nähdään seuraavan videon parissa. Moikka! You're